Tämmöstä tänään. Voi Ludesit otti ja levis. Ajossa. Kauhean räminä kolina. Posautti pääsulakkeen. Pääsulake näyttää tältä. Aivan entinen. Mitään vuotoja ei näy. Muuta pöytäjyön vähäsen, mutta se kuuluu asiaa. Kai siinä muuta kuin uutta sulaketta kiinni ja kokeillaan lähteekö käyntiin enää. Katsotaan miten käy. Tuommoista se tekee. Jakohihna näyttäisi ehjältä. Ei saatana. Eli semmonen päivä tänään. Ludenkone nakuttaa. Ei tiedä vielä miksi. Sitä lähdetään selvittää seuraavaksi. Katsotaanko jakokohillaa vai menikö laakerit. Kiitos kun katsoit. Tilaa kanava. Kiitoksia.